Ja seuraava kappale puolestaan... mä en tiedä, voinkohan mä luottaa teihin? Te näytätte kyllä aika luotettavalta. Mä uskoudun teille, pieni salaisuus. Nimittäin tämän seuraavan kappaleen esittäminen on tavallaan rikollista. Niin kuin oli tämän äskeisen biisin esittäminen. Sinänsä mitään uutta. Mutta mä oon pöllinyt tämän kappaleen. Tänkin kappaleen. Aika monta muutakin. Mutta tän erityisesti. Mä toivon, että ei levitetä tän Allassipulin alueen ulkopuolelle sanaa tästä, vaikka mä tiedän, että tää kuuluu kyllä tosi hyvin tonne vastarannallekin. Mut toivottavasti Sanni ei oo kuuntelemassa siellä, sillä tää on Sannin biisi. Mä oon pöllinyt tän Sannilta tää 2080-luvulla. Mulla on ikävä sua vielä 2000.